Ja hyvää huomenta munkin puolesta ja kiitos Elisa, loistava esitys, paljon herätti ajatuksia. En malttaisi olla käyttämättä ensimmäistä puolta tuntia esityksestäni kommentoiden sitä, mitä kerroit, mutta ehkä käytän kuitenkin lyhyesti ja yhden kommentin siihen, mitä ongelmaa hankkeella ratkaistaan, niin siihen tartun vähän myöhemmin, mutta en malta olla jo tässä kohtaa tarttumatta siihen laajaan tavoitteeseen, siihen niin kuin tavoiteorientoituneisuuteen, että pitäisi hanketta, kun lähdetään tekemään, niin olla joku tavoite. Ja niitä tavoitteita varmaan eri tasolla, että mitä se luokassa tai mitä koulussa tai mitä kunnassa, mutta mitä myös opetushallituksen ja valtakunnallisella tasolla, mikä on se tavoite, jota just tällä hankerahoituksella haetaan. Ja tässä mun esitykseni ensimmäisen slaidin taustakuvaksi nyt sattumalti osui tällainen raketti, niin yksi klassisimmista esimerkkeistä hyvästä tavoitteestahan on, kun menette YouTubeen ja googlaatte Kennedy ja We Choose to Go to the Moon, 2 minuutin video, jossa Kennedy puhuu siitä, miten Amerikka päätti mennä kuuhun. Ja Kennedy piti tämän puheen vuonna 1962. Ja sitä seurasi aika massiivinen hankerahoitus ja kokeilujen kierto. Kennedyllähän ei ollut hajuakaan vuonna 1962, miten se tehdään. Mutta se oli selkeä, kristallin kirkas, kaikille ymmärrettävä, helposti samaistuttava tavoite. Amerikka menee kuuhun. Vuonna 1969 Apollo 11, 7 vuotta myöhemmin, laskeutui kuuhun ihminen kyydissään. Ja tänä aikana kehitettiin huomattava määrä teknologioita, huomattava määrä johtamiskulttuuria, huomattava määrä erilaisia hallinnon sisäisiä rakenteita, jotka meni käyttöön muualle. Ja varmasti pidettiin hauskaa veronmaksajien rahoilla, varmasti epäonnistuttiin veronmaksajien rahoilla, varmasti vuodotettiin kyyneleitä ja hikeä veronmaksajien rahoilla, mutta selkeä tavoite oli olemassa, we choose to go to the moon, Kennedy vuonna 1962. Tämän kommentin halusin tähän ottaa ja siitä päästään sitten omaan esitykseeni. Eli tosiaan Sitrasta tulen ja tänään puhutaan kokeilukulttuurista ja vähän itse asiassa muustakin. Meillä on aikaa tuonne lounaaseen asti. Olen pahoillani, jos on jossain kohtaa provokatiivinen. Toivottavasti olen. Pysäyttäkää, keskustelkaa, kommentoikaa, haastakaa tai kehukaakin, jos sellaista tulee. Mutta käden saa nostaa missä kohtaa vaan pystyy. Lähdetään liikkeelle lyhyellä videolla, joka itse asiassa muutamastakin näkökulmasta vähän kuvaa tätä kohta. Tätä esitystä, niin katsotaanpa hetki, mitä täältä tulee. Do you want us to get actual oil? No, I like this paper. It does its job. Welcome to Beam News. There's this tech company out in Wisconsin, a technology company called Three Square Market, and they're turning 50 of their human employees into cyborgs. Actual cyborgs. Can I say cyborgs? Is that accurate? Okay, cyborgs. Yep. We're at a company in River Falls, Wisconsin, and today they're having something called a chip party. It's where they are about to put microchips in their employees, and there is so much media here. There's even a crew here from Japan. Within 5 years, imagine being able to travel without a passport or worry about losing it. You just hold your hand up and all the documentation comes up. This is non-GPSable. So you just heard the CEO say that this thing is non-GPSable. Basically it means... Okay, that YouTubesta löytyvä video, jossa kyseinen herrasmies kertoo siitä, mitä on biohacking. Ja tarkemmin siitä, miten Jenkeissä yritys on alkanut laittaa siruja oikeasti ihmisten ihon alle. Tämä kertoo siis äärimmäisen mielenkiintoisesta aiheesta, josta voitaisiin kuunnella paljon lisää ja puhua vaikka 1,5 tuntia biohackingista, siitä, miten tulevaisuudessa me voidaan lähteä kaupasta heilauttamalla kättämme näin ja se automaattisesti vie rahat tililtä sen mukaan, mitä ostoskärryssä on, tai kuten hän tuossa kertoi, kävellä lentokentällä läpi passintarkastuksista ja se siitä sirusta tunnistaa meidät, tai vaikka arjessa mennä koska vaan tietokoneen eteen, ja se tietokone tietää, kuka siihen eteen tulee siitä sirusta ja avaa kaikki ilman salasanaa, pankkiohjelmat sun muut. Mutta itse asiassa mä en näytä tätä videoa teille tämän teeman biohackingin takia, vaan parista muusta syystä. Ensinnäkin tämän kuvassa olevan herrasmiehen takia. Kuinka moni tietää, kuka hän on? Kättä vaan rohkeasti pystyyn. 1, 2, 3.
4. Osaatko joku sanoa nimen? Linnea. Casey Neistat. Kuvassa on noin 35-36-vuotias newyorkilainen yrittäjä. Yrittäjä, joka on saanut suomalaiset nuoret ja nuorenmieliset ympäri maailman sekaisin tekemällä videoita YouTubeen. Hän tekee näitä videoita YouTubeen noin kerran päivässä ja joka päivä useat miljoonat ihmiset ympäri maailman katsoo näitä videoita. Casey kävi viime keväänä Suomessa ja suomalaiset nuoret oli hulluna fanittamassa häntä, kuin suuri rockistara, suuri näyttelijä olisi saapunut Suomeen ja odottamassa, kun Casey saapuu rullalaudalla kaapelitehtaalle. Ja tämä kertoo siitä muutoksesta, että syy, minkä takia mä itse tiedän niin paljon biohackingista tai minkä takia viimeisimpänä hän teki videon Katalonian tilanteesta ja minkä takia siellä tapahtuu niin, on se, että mä katson näitä Caseyn videoita päivittäin ja opin niistä vaikka kuinka paljon. Ja mun mielestä tämä johtaa siihen kysymykseen, että mä voin käydä kokeilukulttuurista puhumassa kerran viikossa tai kaksi kertaa viikossa tästä loppuelämäni ajan ja mä en saavuttaisi pientäkään osaa siitä yleisöstä, jonka Casey Neistat saavuttaa päivittäin. Tämä kertoo myös siitä, että ketä ne nuoret tänä päivänä fanittaa, minkä takia 36-vuotias jenkki yrittäjä on se, johon halutaan samaistua, se, jota halutaan seurata, se, jota halutaan päivittäin katsoa. Ensinnäkin tämä video siis kertoo siitä, miten nopeasti maailma muuttuu, sirut menee jo ihmisiin. Toiseksi tämä kertoo mun mielestä vähän siitä meidän yhdestä päivän teemasta, että missä nuori tänä päivänä oppii ja missä oppiminen tapahtuu ja mitä uusia tuulia sillä rintamalla on. Ja kolmanneksi tämä kertoo kokeilukulttuurista tavalla, että YouTube ja YouTube sosiaalinen media ympäristönä on yksi parhaista esimerkkeistä siihen, missä tarvitaan kokeilukulttuuria. Jos sä menet tänään kotiin ja päätät nyt olla Casey Neistat ja perustat YouTube-kanavan ja hommaat hyvät kamerat ja vaikka olisit maailman paras tekemään videoita, osaisit tehdä hyvän videon, niin kukaan ei itse asiassa tarkkaan tiedä, miten ne videot lähtee YouTubessa trendaamaan, minkä takia joku niitä katsoo, minkä takia seuraavana päivänä sun videoita katsotaan enemmän kuin edellisenä päivänä tai vähemmän kuin edellisenä päivänä. Ja se kaikki perustuu siihen, että siellä täytyy jatkuvasti kokeilla, jatkuvasti tehdä uusia videoita, kokeilla vähän erilaisella videolla, mitä tapahtuu. YouTube on itse asiassa aika paljon benchmarkattu monessakin suhteessa siihen, että miten se kertoo hyvin siitä, miten meidän pitäisi asioita kokeillen erilaisista näkökulmista tehdä. Mutta tällä videolla niin mennäänpä itse aiheeseen. Tämä ehkä sinne takaraivoon ja voidaan palata vielä Caseyin ja tähän videoon myöhemmin. Muutama sana itsestäni ja minkä takia mä nyt olen teille puhumassa kokeilukulttuurista ja etenkin kokeilukulttuurista koulutussektorilla. Mä olen ollut Sitrassa töissä nyt noin 7 vuotta ja sinä aikana ehtinyt tehdä muun muassa tämän uusi koulutusfoorumin. Uusi koulutusfoorumi oli siis asiantuntijafoorumi, noin 30 asiantuntijaa, koulutussektorin asiantuntijaa, mutta hyvin eri taustoista tulevaa ihmistä, pohti puolen vuoden ajan, millainen on koulutuksen tulevaisuus Suomessa ja tuottivat loppujen lopulta tällaisen pamfletin, kun millainen on maa, jossa kaikki rakastavat oppimista. Uusi koulutusfoorumin lopputuotteena syntyi myös koulutuskeskiviikko ja nyt ehkä virallisessa päätösseminaarissa, niin kuin Ida-Maria sanoi, niin myös Sitran puolesta mielettömän iso kiitos niin opetushallitukselle koulutuskeskiviikon jatkon rahoittamisesta, kuin Otavan opistolle, Akille ja Ida-Marialle huikeasta duunista, mitä olette tehneet tämän kanssa. Ja sen verran, tai en malta olla ottamatta sen verran kredittiä itselleni, että koulutuskeskiviikon ja koulutuskeskiviikon nimen olen keksinyt D-lohko vuorovaikutushuoneessa tai palaverihuoneessa vähän reilu 2 vuotta sitten ja just katsoin muistiinpanoista, että pikkasen noin 2 vuotta sitten pidettiin ensimmäinen huomattavasti pienempi tilaisuus eikä lähellekään näin hienosti tehty. Te olette vienyt sitä vaikka kuinka paljon eteenpäin, mutta silloin tehtiin tätä logoa, hiottiin 2 vuotta sitten Sitrassa. Toisaalta mä olen 7 vuoden aikana Sitras puhunut paljon kokeilukulttuurista ja yrittänyt sitä myös tehdä. Mennään kohta tarkemmin siihen, että mistä näkökulmista, mutta etenkin valtion ja
yhteiskunnan tasolla, ei niinkään siis mitä se voisi tarkoittaa yrityksissä tai startupeissa, joille se on arkipäivää, mutta mitä kokeilemisen kulttuuri voisi tarkoittaa tässä yhteiskunnallisessa kehittämisessä. Ja nyt entistä enemmän tietenkin näiden kahden asian summana niin puhunut siitä koulutussektorilla ja tehnyt sitä koulutussektorilla, joka on myös se sektori, jossa se tuntuu tällä hetkellä aika hyvin resonoivan. Opetushallituksen kokeilukeskus on siitä hyvä esimerkki. Kolmas päiväduunistani ison osan vievä on Sitran trendityö, eli Sitra tekee paljon ennakointityötä, tulevaisuuden ennakointia, ja olen siinä paljon mukana ja käyn paljon puhumassa megatrendeistä, ja se on yksi aihe, johon tänään myös lyhyesti haluan sukeltaa teidän kanssa. Ja nyt viimeisimpänä nämä kaikki kolme on yhdistynyt tällaisessa Ratkaisu 100-nimisessä haastekilpailussa, joka on Sitran lahja 100-vuotiaalle Suomelle, yksi Suomen suurimmista innovaatiokilpailuista, joissa on etsitty ratkaisuja siihen, miten kaikkien suomalaisten osaaminen saataisiin paremmin käyttöön. Kilpailu on ihan viimeisillä metreillään finaalivaiheessa, ja mä toin tänne jakoon laittaa esityksen jälkeen, niin tällaisia 15 ratkaisua pamfletteja, jossa 15 finalistia on esitelty. 15 finalistia esittäytyivät julkisesti viime viikolla, ja nyt 16. marraskuuta niin tullaan valitsemaan voittajat, ja Sitra rahoittaa voittajia yhteensä 1 000 000 eurolla. Siellä on finalistien joukossa useita myös vahvasti niin kuin, kouluun ja eri koulusektoreihin liittyviä ratkaisuja ja innovaatioita. No nyt seuraavan tunnin ja 20 minuutin aikana niin etenkin haluaisin vastata kahteen kysymykseen. Minkä takia me puhutaan kokeilukulttuurista juuri nyt? Minkä takia me tehdään kehittämistyötä niin paljon juuri nyt? Eli minkä takia koulun pitäisi muuttua juuri nyt ja tänään? Ja toisaalta vastata kysymykseen, että miten me voisimme kehittää koulua niin siellä luokkahuone, koulu, kunta kuin valtiotasolla entistä paremmin. Jos näihin kahteen saadaan edes alustava vastaus tämän tunnin aikana, niin ollaan jo onnistuttu. Siinä se tavoite tälle esitykselle. No, perinteinen tapa aloittaa koulutuksen kehitykseen tai koulutuksen kehittämiseen liittyvä esitys, jonka tai tämän aloituksen on itse nähnyt useita kertoja, on se, että näytetään kuva koulusta 100 tai 200 vuoden takaa ja sitten etsitään siihen rinnalle kuva koulusta tänä päivänä. Ja sitten väitetään sen jälkeen, että koulu ei ole muuttunut ollenkaan. Te ette vaan nyt saa sitä muutettua, että se on ollut samanlainen 100 vuotta sitten ja samanlainen 200 vuotta sitten. Mutta itse asiassa mun mielestä tällaista kuvaa ei pitäisi kenellekään näyttää, koska tässä kuvassa ei ole mikään totta. Kokeilkaapa löytää Googlella kuva noin perinteisestä luokkahuoneesta vuodelta 2015 tai 2020. On äärimmäisen vaikea löytää tuollaista kuvaa. Totta kai 1800- tai 1900-luvulta löytyy kuvia suorista pulpettiriveistä, mutta tältä päivältä itse asiassa suorista pulpettiriveistä tyhjillä seinillä on aika vaikea löytää kuvaa. Mun väite on se, että suomalainen koulu itse asiassa muuttuu järjetöntä vauhtia, ja suomalaisen koulutuksen kehittäjät ja opettajat on nyt jo kokeilukulttuurin pioneereja ja kokeilevan tekemisen pioneereja. Tämä ei ole se kuvapari, johon meidän pitäisi kiinnittää huomiota, kun me koulua kehitetään. Se kuvapari, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota, on se, että hakekaapa Googlella vaikkapa society tai work life, työelämä tai yhteiskunta, ja laittakaa sen jälkeen perään vuosiluku 1900. Ja hakekaapa samaa kuvaa vuodelta 2000 tai vuodesta 2015 tai vuodesta 2020. Se kuvapari, johon meidän pitäisi kiinnittää huomiota, on se kaikki, mitä tapahtuu koulun ulkopuolella. Siinä koulua ympäröivässä yhteiskunnassa ja siinä järjettömän nopeassa muutoksessa, joka kaikilla yhteiskunnan sektoreilla on käynnissä. Ja niinpä nyt ennen kuin me sukelletaan kokeilukulttuuriin, niin me sukelletaan lyhyesti siihen, että miten me Sitrassa nähdään tämä valtava ja valtaisan nopea muutos, joka meidän yhteiskunnassa tapahtuu. Sitra tekee siis ennakointia. Me puhutaan ennakoinnissa megatrendeistä, eli isoista
trendeistä, jotka tulee muokkaamaan meidän yhteiskuntaa ja sen kaikkia osia kaikkein valtaisimmin tulevaisuudessa. Tämä ei ole tulevaisuuden tutkimusta. Tulevaisuuden tutkimusta tekee hienosti muun muassa Suomessa Turun yliopisto. Megatrendejä parhaiten kuvaa se, että megatrendit on jo tänään tapahtuvia asioita. Siis syötteitä, indikaattoreita, indikaatteja, joita voidaan löytää jo tästä päivästä, ne on jo olemassa, mutta niiden uskotaan voimistuvan ja vaikuttavan kaikkein eniten tulevaisuuteen. Sitran kolme keskeistä tai kolme trendiä, jotka tämän meidän megatrendilistanne isoimmat trendit on, jotka käydään nyt lyhyesti läpi, on kestävyyskriisi nyt, globalisaatio tai keskinäisriippuvuus ja toisaalta teknologian huima kehitys. Ja käydään näistä nyt jokainen lyhyesti läpi. Nyt disclaimerinä se, että näiden kohdalla mä en tule erikseen käymään läpi sitä, miten ne mun mielestä vaikuttaa koulutussektoriin tai osaamiseen tai oppimiseen, vaan nyt heittäisin palloa teille ja te alan asiantuntijoina voisitte tämän esityksen aikana pitää tätä trendilistaa ikään kuin peilinä tai silmälaseina ja pohtia, että mitä tämä vaikuttaa koulutussektorin näkökulmasta. Mulla on loppuun muutama nosto siitä, että mitä mä uskon, että tämä etenkin vaikuttaa koulutussektorille, mutta voidaan käydä ne vaikka vähän keskustelevammin sitten läpi. Loistavaa. Hypätään trendien pariin. Eli nyt vastataan ensin siihen kysymykseen, miksi koulun pitäisi just tänä päivänä muuttua. Mitä sen kuvaparin taustalla siitä nopeasti muuttuvasta työelämästä ja yhteiskunnasta on. Ja sitten sen jälkeen kohti kokeilukulttuuria. Aloitetaan oikealta vasemmalle, lähdetään liikkeelle teknologiasta. Nyt pahoittelut slaidista, jolla sitä ei saisi kenellekään näyttää. No vähän enemmän kuin se nyrkkisääntö kolme lausetta, mutta enkä aio sitä käydä ihan kokonaan läpi. Mutta nämä kuvatkoon sitä, että näiden trendien sisällä on aika paljon selvitys- ja tutkimustyötä. Googlaamalla Sitra megatrendit, niin löydätte sen noin 60-sivuisen mielestäni aika hyvin kirjoitetun brujun, joka avaa näitä trendejä tarkemmin ja tältä slaidilta löytäviä asioita. Minkä takia aloitetaan tällä teknologialla? Väitän, että kun me katsotaan mitä vaan tänä päivänä tapahtuvaa kehitystä tai tulevaisuutta ja tulevaisuudessa tapahtuvia asioita, niin teknologian nopea kehitys on se driveri ja se megatrendi, joka antaa tälle muutokselle vauhdin. Eli on se megatrendi, joka johtaa siihen, että tulevaisuus tulee muuttumaan ja maailma tulee muuttumaan tulevaisuudessa nopeammin kuin se on koskaan aikaisemmin muuttunut. Tätä muutoksen nopeutta voitaisiin kuvata tällaisen jonkun, tai kuvataan sitä esimerkin kautta ja kuvataan sitä nyt tällä kertaa tällaisen yhden kuvan kautta. Kone voitti 10 vuotta sitten vuonna 2007 ihmisen shakissa. Kasparov hävisi vuonna 2007 Microsoftin tällaiselle Deep Blue-nimiselle algoritmille shakissa. Sitä pidettiin isona rajapyykkinä, että nyt koneesta on tullut hirveän fiksu, kun se pystyy voittamaan ihmisen lautapelissä, joka me ollaan itse kehitetty ja jossa me ollaan maailman parhaita. Itse asiassa siinä ei ole mitään yllättävää, että kone voittaa ihmisen shakissa. Shakki on hyvin matemaattinen peli, niin kuin kaikki tiedetään, ja tarpeeksi tehokas tietokone pystyy laskemaan kaikki mahdolliset siirrot monen siirron päähän siinä shakkilaudalla, ja itse asiassa shakin voittaminen tietokoneelle ei ole hirveän vaikeaa. Tarvitaan vaan tarpeeksi tehokkaat prosessorit, tarpeeksi tehokkaat transistorit, eli tarpeeksi tehokas tietokone. No tässä kuvassa, niin kuin pelilaudasta näette, niin ei ole kyse shakista. Tässä pelataan lautapeliä nimeltä Go. Go-lautapeli on teknologiatutkijoiden ja ennen kaikkea teknologian tulevaisuutta tutkineiden ihmisten piirissä ollut sellainen benchmarkki pelistä, jossa kone ei voi ihmistä lähivuosikymmeninä voittaa. Go on lautapeli, joka matemaattisen kyvyn lisäksi vaatii kykyjä, joita uskotaan vain ihmisellä olevan, intuitioon ja siihen pelitilanteeseen liittyviä kykyjä ja sen vastustajan lukemista. Ja niinpä tätä Go-lautapeliä on pidetty esimerkkinä tai pidetty ikään kuin sellaisena rajapyykkinä, jota on arvailtu, jota on tutkittu, että koska me saavutetaan se hetki, kun kone on niin hyvä, että se pystyy pärjäämään ihmiselle Go-lautapelissä. No, tässä kuvassa on Goun monivuotinen maailmanmestari, kiinalainen herrasmies, ja tämä kuva on vuodelta 2016, ja tässä kuvassa hän häviää koneelle Go-lautapelissä Googlen tekemälle algoritmille.
Ja tämä oli yllätys kaikille, että se algoritmi saatiin näin nopeasti valmiiksi. Lähimmät arvailut oli, että vuosina 2025-2050 me ehkä saavutetaan maailma, jossa kone pystyy voittamaan ihmisen Go-lautapelissä. Ja se tapahtui siis viime vuonna. No nyt ihan muutama viikko takaperin oli uutinen siitä, että tämä algoritmi on nyt oppinut voittamaan itsensä. Eli se kehittyy ihan järjetöntä vauhtia koko ajan, koska se pelaa jatkuvasti itseään vastaan ja se paranee koko ajan, koska se oppii koko ajan lisää voittamalla itsensä, joka on nyt tällä hetkellä, hän oli jo maailman paras ja nyt hän on hetki hetkeltä vielä parempi kuin hän oli itse. Tämä algoritmi siis. No, kun teknologian kehityksestä puhutaan ja tällaisia esimerkkejä annetaan erilaisissa seminaareissa, niin on ihan oikein, että se saattaa tuntua vähän vaikealta käsitellä, että no mitä sillä teknologialla sitten tehdään. Ruvetaan puhumaan asioista, jossa ihmiseen laitetaan siru ja konetta aletaan yhdistää ihmiseen tai koneesta alkaa tulla fiksumpi kuin ihmisestä tai vähittäinkin tehokkaampi. Mihin tämä kehitys johtaa ja mitä tämä tarkoittaa ja miksi tämä on niin vaikea käsitellä? Viime vuonna Nordic Business Forumissa vuonna 2016 oli esiintymässä Peter Diamandis ja nyt käytän häikäilemättä Peter Diamandiksen esimerkkiä siitä, että minkä takia meidän on niin vaikea ymmärtää teknologian nopeata kehitystä. Peter Diamandis on Singularity Universityn johtaja, tai kutsuu itseään johtajaksi, mutta rehtori länsirannikolta. Singularity University on NASAn ja Googlen perustama yliopisto, joka pohtii ennen kaikkea eksponentiaalisia teknologioita, eli nopeasti kehittyviä teknologioita ja niiden implikaatioita yhteiskuntaan. Singularity tarkoittaa terminä sitä hetkeä, kun koneen äly ylittää ihmisen älyn. Eli puhutaan tämmöisestä singulariteetin hetkestä, jolloin tämä ylitys tapahtuu. Ja teknologianörttien tai teknologiatutkijoiden parissa tämä singulariteetin hetki on ollut just viime aikoina vahva debatin kohde, muun muassa Elon Musk ja Applen ja Microsoftin johtajat on ottanut kantaa siihen, että leikitäänkö me pommilla. Että jos me saavutetaan tämmöinen singulariteetin hetki, niin vähän kärjistään, tuleeko seuraavan sekunnin päästä jääkaappi vastaan puukko kädessä, koska kone on kehittynyt niin tehokkaaksi. Tai itse asiassa, vaikka se jääkaappi kävelisi vastaan, niin alkaako jääkaappi tahallaan lämmittää majoneesia liian kuumaksi ja sillä tavalla taistella ihmistä vastaan. Ja tästä oikeasti käydään debattia, että jos me kehitetään liian vahva kone, niin alkaako taistella ihmistä vastaan. Ja tämä singulariteetti olisi se hetki, kun se ylittäisi sen ihmisen älyn. Mutta takaisin Peter Diamandiksen esimerkkiin, minkä takia teknologian kehitystä on niin vaikea käsitellä. Ja Diamandis kuvaa sitä niin, että kun me katsotaan historiaa, niin yhteiskuntien ja ihmisen ja organisaatioiden kehitys on ollut hyvin lineaarista. Ja me ollaan hirveän lineaarisia ajattelijoita. Meidän on helppo ymmärtää ja ajatella tällaista lineaarista kehitystä, jossa me kehitetään jotain asiaa yksi pykälä, sitten me jatketaan sen kehittämistä, me kehitetään sitä toinen pykälä, ja sitten me pohditaan, että pitäisi taas kehittää, niin kehitetäänpä kolmas pykälä. Ne kehitysharppaukset on suurin piirtein samankokoisia. No teknologia kun kehittyy, niin teknologia kehittyy eksponentiaalisesti. Se on tuon Mooren lain mukaisesti. Eli 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, et cetera. Ja yksinkertaisesti se syy sille, että teknologia kehittyy eksponentiaalisesti, on niissä nollissa ja ykkösissä, jotka jotenkin hämärästi liittyy sinne taustalle. Aina kun kehitetään uusi transistori, niin se on eksponentiaalisesti parempi. Ja nyt kun me katsotaan tämä eksponentiaalista kehitystä, niin 9 eksponentiaalista kehitysteppiä, ei se nyt vielä niin hirveän vaikealta kuulostaa, että joku asia olisi 256 kertaa parempi kuin se oli aikaisemmin. Kyse on nyt kuitenkin aika tällaista käsiteltävästä ja pienestä luvusta. Mutta se hauskuus tulee siinä, että kun me päästään noita steppejä muutama eteenpäin ja kaikki ymmärtää, että se kulmakerroin kasvaa, kun puhutaan eksponentiaalisesta kasvusta. Jos me mietitään 30 kehitysaskelta missä vaan asiassa eteenpäin. Jos mä otan tästä 30 askelta eteenpäin, niin me kaikki arvattaisiin suurin piirtein tuohon oven reunoille, ihan kahvipisteille asti, Kalle ei vielä pääse, mutta siihen johonkin puolimatkaan. No jos mä otan tästä 30 eksponentiaalista askelta eteenpäin, niin kuinka kaukana mä oon silloin? Mä oon mennyt sen kahvipisteen ohi 26 kertaa kiertäessäni maapalloa. Ja tässä syntyy se, minkä takia meidän on niin vaikea välillä ymmärtää sitä teknologian kehitystä tänä päivänä. Viimeinen 500 vuotta teknologian kehitystä on näyttänyt tältä. Niin kuin me äsken nähtiin, eksponentiaalisen kehityksenkin alku on usein hyvin lineaarisen näköinen. Ja kun me katsotaan transistorien suorituskykyä,
niin teknologian kehitys tänä päivänä näyttää tältä. Ja nyt kaikki ymmärtää sen, että jälleen se eksponentiaalinen tarkoittaa sitä, että se kulmakerroin ei ole missään kohtaa laskemassa, vaan se kulmakerroin on koko ajan kasvamassa. Ja se kehitys vaan kiihtyy, kiihtyy ja kiihtyy. No, nyt on kuitenkin on myös käyty debattia siitä, että onko tämä Mooren laki täysin pitävä, ollaanko me itse asiassa tilanteessa, jossa se ei nyt ihan niin eksponentiaalisesti koko ajan enää kasvakaan. Mielestäni se keskustelu ei nyt ole se kaikkein relevantein, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota. Joka tapauksessa se kehitys on järjettömän vauhdikasta. Ja kun me yhdistetään siihen vielä se, että se kehitys tapahtuu tällä kertaa, ensimmäistä kertaa historiassa useilla teknologian aloilla samaan aikaan. Minkä takia puhun koko ajan teknologian kehityksestä, enkä vaikka digitalisaatiosta tai robotisaatiosta tai keinoälystä pelkästään, on se, että vauhdikas eksponentiaalinen teknologian kehitys tapahtuu tällä hetkellä useilla rinnakkaisella teknologian alalla, ja se implementointi tapahtuu useilla rinnakkaisella teknologian alalla samaan aikaan, joka vielä kerrannaistaa tätä hirveän nopeata ja meille henkilökohtaisesti ihmisinä näkyvää kehitystä. Se, että me otetaan koko ajan valtavia harppauksia farmasiaan liittyvissä teknologioissa, bioteknologiassa, uusissa nanomateriaaleissa tai vaikka tässä blockchain-teknologiassa, joka on siis tämä niin sanottu lohkoketju-teknologia, äärimmäisen vaikea selittää, mutta lohkoketju-asiantuntijat uskoo ja väittää, että se teknologia pystyisi korvaamaan pankkimaailman ja pankkiinstituution seuraavien kymmenien vuosien aikana. Eli puhutaan hurjista teknologisista muutoksista. No mihin tämä vaikuttaa? Nyt on aika selvästi, on helppo nähdä niitä yhteiskunnallisia vaikutuksia, niitä meidän arkeen liittyviä vaikutuksia, mutta tänä päivänä puhutaan entistä enemmän siitä, mitkä ne vaikutukset on inhimillisinä ja sosiaalisina. Pitääkö meidän ajatella koko ihminen uudella tavalla? Tiedätte tämän Homo Deus-kirjan, jossa käydään läpi muun muassa sitä, että pitääkö meidän niin kuin luopua koko homo sapiens -ajattelusta ja keksiä, mikä on se seuraava teknologian kanssa elävä ihminen, jolla on se siru siellä ihon alla ja joka saattaa elää huomattavasti pidempään jollain tavalla yhdistettynä koneeseen. Ennakointipiireissä puhutaan tai on käytetty paljon lausetta siitä, että muuttuuko ihmiskunta seuraavan 30 vuoden aikana enemmän kuin se on muuttunut viimeisen 300 vuoden aikana. Tätä lausetta on haastettu siitä, että siitä jälkimmäisestä numerosta puuttuisi 1-0. Muuttuuko ihmiskunta seuraavan 30 vuoden aikana enemmän kuin menneen 3000 vuoden aikana. Ja nyt se yksi keskeisin asia, kun mä tästä haluan vielä nostaa tältä slaidilta, on se, että niin jos ja kun se teknologian kehitys on äärettömän nopeata. Vähän sellaista, että nyt vähän huimaa ja nyt on vähän sellainen olo, että siellä joku Twitteriin laitoin jotain vähintään kaverille, että siellä joku hölmö Sitrasta kävi juttelemassa vähän siitä, että miten jääkaappi kävelee vastaan, että ei tämä liity päivän aiheeseenkaan millään tavalla. Niin se iso kysymys on se, että jos ja kun teknologia kehittyy edes murtohosalla sitä vauhtia, jota me nyt sen uskotaan kehittyvän, niin se tulee läpileikkaavasti vaikuttamaan kaikkeen meidän elämässä. Niin kuka silloin ohjaa meidän yhteiskuntien ja meidän yksilöiden tulevaisuutta? Tämä keskustelu, jota me nyt tässä käydään, niin on vähän meille jo science fictioni, mutta ainakin meidän yhteiskuntaa ohjaaville tahoille tämä ikävä kyllä on hyvinkin science fictioni keskustella tällaisista asioista. Ja nyt kysymys on se, että kenelle se ei ole science fictioni, ketkä uskaltaa tarttua tähän, ja tällä hetkellä siihen tarttutaan teknologiahupeissa kasvavissa määrin Aasiassa, mutta ennen kaikkea länsirannikolla Amerikassa. Länsirannikolla Jenkeissä on tällä hetkellä yrityksiä, noin 40 yritystä, joiden business on yrittää voittaa kuoleman mysteeri. Niiden business, niiden startuppien on yrittää voittaa kuoleman mysteeri, tehdä ihmisestä huomattavasti pidempään elävä laji. Siellä on yrityksiä, jotka yrittää tehdä ihmisestä moniplaneetaarisen lajin. Elon Musk, joka muuttaa meidän katukuvia näillä Tesla-sähköautoilla, hänellä on myös yritys, jonka business ja tavoite on viedä ihminen Marsiin. Ja hän uskoo siihen pystyvänsä. Paljon yrityksiä, jotka pohtii sitä, miten ihmistä ja konetta voidaan yhdistää, muun muassa tämä Siru-teknologia, josta äsken puhuttiin. Ja nyt tämä kysymys siis edelleen sama kysymys uudestaan, että kuka ohjaa meidän yhteiskuntien tulevaisuutta, jos tämä keskustelu on meille ja päättäjille usein aika science fictionia ja joku muu on niissä ohjaksissa kiinni. Jolloin mun mielestä meidän pitäisi niin kuin
tänä päivänä aivan mielettömästi käyttää energiaa aikaa siihen, että kehitetäänkö me tällä teknologialla parempia Instagram-filttereitä, joita syntyy tällä hetkellä kuin sieniä sateella, vai yritetäänkö me ratkaista vaikkapa syöpää tai tehdä parempaa koulutusjärjestelmää, parempia oppimisteknologioita. Mutta koska tällä hetkellä teknologian kehitystä ohjaa ne, jotka sitä teknologiaa parhaiten ymmärtää, niin se kehitys menee siihen suuntaan, mihin me tällä hetkellä nähdään, ja suurin osa siitä ainakin lähinnä viihteeseen ja parempiin kännykkäkameroihin. No, sitten seuraava steppi tämän trendin kohdalta voitaisiin pitkään puhua siitä, että no mitkä ne on ne yhteiskunnan sektorit, johon se etenkin vaikuttaa. Polarisaatioon, media on asia, josta keskustellaan paljon, miten tieto on kaikkien saatavilla, osataanko me lukea mediaa oikealla tavalla, mutta myös ennen kaikkea työhön. Ja ennen kuin hypätään seuraavan trendin pariin, niin kaivoin tuossa vielä aamulla noin puolentoista vuoden takaa Kauppalehdestä. Silloin globaalistikin puhuttiin paljon tästä käyrästä, joka oli saatu ulos, jossa mitataan bruttotulojen kasvua vuodena 1988-2008 globaalisti. Eli täällä alhaalla on siis ihmiset jaettu varallisuuden mukaan kymmenyksiin, ja sitten pystyakselilla on kuinka paljon bruttotulot on kasvanut. Ja tämän taustalla oli siis se, että mitattiin ennen kaikkea teknologian kehityksestä syntynyttä uutta työtä ja uutta varallisuutta, miten tämä trendi, joka on vasta aluillaan, niin kuin äsken kuvattiin, niin miten se on tähän mennessä jakanut. Ja se, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota tässä, on se, että no ensinnäkin ei edes ole merkattu kirjaimella, mutta täällä alussa on siis se, että jonkun verran on saatu hyötyä ihan köyhimmille, maailman köyhimmille ihmisille. Kaikkein suurinta hyöty on tuolla 50-60% kohdalla, mutta se tarkoittaa siis Aasian ja ennen kaikkea Kiinan keskiluokkaa. Eli nopeasti vaurastuva suuri keskiluokka maailmassa. Toistaiseksi eniten ja pienimpänä joukkona on rikastunut maailman jo ennestään rikkain prosentti. Kaikkein vähiten, jos yhtään, on hyötynyt me tässä salissa. Meistä suurin osa on tuolla B:n kohdalla, eli näin 80% kohdalla, ja siihen tippuu suurin osa tällaisesta keskiluokkaisesta länsimaassa asuvasta ihmisestä. Alemman ja ylemmän keskiluokan väliltä länsimaisista ihmisistä. Meistä suurin osa tippuu tuohon väliin. Ja tällä voidaan sitten selittää, palataan tähän kuvaan vähän myöhemmin vielä, mutta tällä me voidaan ehkä selittää aika isoja murroksia, joita me nähdään tällä hetkellä länsimaissa, joista yksi on ne hurrikaani nimeltä Trump, joka varmasti on jonkunnäköistä turhautumisen purkamista, ja senkin taustalta on löydettävässä tämä teknologian kehitys. Ei mennä vielä siitä, miten koulutuskenttään, vaan jatketaan eteenpäin ja mennään seuraavaksi tähän globaaliin keskinäisriippuvuuteen. Jos teknologia antoi vauhdin tälle muutokselle, niin mä uskon, että globalisaatio, globaali keskinäisriippuvuus on se trendi, joka luo tästä tulevaisuudesta kaikkein epävakainta ja vaikeiten ennakoitavaa. Muutama nosto. Ennakointityössä ja tulevaisuuden tutkimuksessa on termi mustasta joutsenesta. Mustalla joutsenella tarkoitetaan tilannetta tai tapahtumaa, jota oli äärettömän vaikea ennakoida ja joka kaikkiin aikaisempiin tutkimuksiin nähden ei olisi ollut niin kuin mahdollista, ja hirveän harva ihminen on nähnyt se. Se tulee siitä, että kun tehtiin tällaista, musta joutsen esimerkki tulee tilanteesta, jossa, tai tämä metafora tulee tilanteesta, jossa oli pitkällisesti tutkittu joutsenia ja todettu, että tarpeeksi iso otos joutsenista on valkoisia, joutsen on valkoinen, ja sitten se todistettu oikeaksi merkki, ja näin sen on oleva, ja kunnes Australiasta löydettiin musta joutsen, ja koko pitkään tutkittu teoria siitä, että joutsen on aina valkoinen, niin ei enää pitänytkään paikkansa. Ja tässä globalisaation entistä keskinäisriippuvammassa, nopeasti muuttuvassa globaalissa kentässä näitä mustia joutsenia tuntuu olevan kaikkein eniten. Ja samaan aikaan ne mustat joutsenet vaikuttaa kaikkialle maailmaan hirveän nopeasti. Trump, toisaalta luonnonilmiöt, nopeasti liikkuvat ihmismassat, joka tapahtui nopea maahanmuuton aalto, joka tapahtui hirveän ennakoimattomasti. Isoja
asioita, jotka vaikuttaa kaikkialle maailmaan, joita on hirveän vaikea ennakoida. No, mutta silti, kun on mitattu sitä, kuka globalisaatiosta kaikkein eniten on hyötynyt tästä me monessa niin kuin tämän päivän kahvipöytäkeskustelussa aika negatiivisena nähtävästä asiasta siitä, että ihmiset, tavara, tieto ja raha liikkuu entistä enemmän. Bertelsmann Institute, saksalainen Sitran kaltainen think tank, teki tutkimuksen, jossa mitattiin sitä, että kuinka paljon mikäkin maa on hyötynyt globalisaatiossa. Mitattiin niin yksilö, organisaatio kuin valtiotasolla. Mitattiin paljonko hyvinvointi kasvo, paljonko bruttokansantuote kasvo ja verrattiin sitä siihen, kuinka paljon missäkin maassa ihmiset, tieto, pääoma, raha on liikkunut. Ja sen tutkimuksen selkeä voittaja oli Suomi. Suomi on hyötynyt globalisaatiossa maailmassa kaikkein eniten ja osannut hyötyä siitä kaikkein eniten. Ja nyt tänä päivänä nähdäänkö me tätä mahdollisuutena vai haasteena tätä nopeasti muuttuvaa globaalia ympäristöä, niin jätän sen teille pohdintaan. Viimeinen nosto globalisaatiosta on se, että kun historiassa puhutaan globalisaation aalloista ja miten ensimmäinen aalto oli se, että globalisaatio oli kansainvälistä, kansat teki siis, valtiot teki yhteistyötä. Sen jälkeen globaalit yritykset tai globaalit järjestöt, niin nyt tämä viimeisin aalto ja se, mikä vaikuttaa, palaa siihen meidän ensimmäiseen esimerkkiin YouTubesta ja Casey Neistatista, on se, että globaali keskinäinen riippuvuus leikkaa nyt tällä hetkellä ennen kaikkea ja uudella tavalla meidän yksilötasoa. Se, miten meistä jokainen on niin kuin jatkuvassa kanssakäymisessä ympäri maailman. Saku Tuominen mielestäni tulee iltapäivällä teille puhumaan, muistaakseni se on Sakun twiitti muutaman vuoden takaa. Se Saku twiittasi, että kenestä vaan suomalaisesta 14-vuotiaasta tytöstä tulee halutessaan vuodessa isompi globaali media kuin Aamulehti on. Ja hän tarkoitti sillä sitä, kuinka paljon YouTubessa katsotaan videoita nuorten elämästä, kuinka paljon YouTubessa katsotaan vaikka oppeja meikkaamisesta ympäri maailman. Mutta se 14-vuotias suomalainen tyttö ei ole ihan huono esimerkki tästä globalisaation uudesta aallosta. Siitä, miten hän samaan aikaan pelaa jotain peliä kiinalaisen ystävänsä kanssa verkossa, katsoo niitä meikkitutoriaaleja jenkkiystävältä ja juttelee vaikka ranskalaisen verkon kautta tutustuneen ystävänsä kanssa verkossa livenä jatkuvasti. Kuvalla, videolla, puheella, meemeillä, millä ikinä. Entistä vähemmän pelkästään soittaa, vaan kaikilla muilla. No jos teknologia antaa sen vauhdin, globalisaatio luo niitä mustia joutsenia vaikeasti ennakoitavia hetkiä, niin kestävyyskriisi, eli luonnonvarojen ehtyminen ja toisaalta ilmastonmuutos on se trendi, joka luo sitten ne rajat tälle kaikelle kehitykselle. Eli jos me ei näiden kriisien antamissa rajoissa toimita, niin kohta ei tarvitse toimia ollenkaan. Sitrassa on pitkään sanottu, että aikamme suurin haaste on niin sanottu irtikytkentä, tuossa ylälaidassa kuvattu graafi. Irtikytkennellä me tarkoitetaan sitä, että me ollaan eletty pitkään maailmassa, jossa luonnonvarojen kasvu, talouden kasvu ja hyvinvoinnin kasvu on kulkenut rinta rinnan käsi kädessä ylöspäin. Ja nyt meidän olisi äkkiä päästävä maailmaan ja tilanteeseen, jossa me irtikytketään nämä asiat toisistaan. Eli maailmaan, jossa toivon mukaan ja toivottavasti, ja ehdottomasti näin pitää olla, niin hyvinvointi kasvaa edelleen ylöspäin. Se tapahtuu maailmassa, jossa talouskasvu on nollaa tai hyvinkin pientä, mutta maailmassa, jossa luonnonvarojen käyttö on saatava laskemaan ja nopeasti ja hurjasti. Eli näiden asioiden nopea irtikytkentä. No miten se tapahtuu? Jos teknologia kehittyy näin nopeata vauhtia, niin eikö me voida ratkaista sitä teknologialla? Vastaus on, että kyllä. Teknologioita ilmastonmuutoksen torjumiseen ja luonnonvarojen käytön hillitsemiseen löytyy jo. Me tehtiin tuossa Pariisin ilmastonkokouksen alla tutkimus siitä, että jos etsittäisiin maailmasta, nyt antakaa anteeksi, jos luku on väärä, mutta olisiko ollut 17 ratkaisua, paikallista ratkaisua siitä, miten jo torjutaan ilmastonmuutosta. Ja se tutkimuksen perusteella pelkästään skaalaamalla nämä olemassa olevaa 17 ratkaisua kaikkialle maailmaan, niin me oltaisiin jo hillitty ja oltaisiin jo siellä 2 asteen lämpenemisen tavoitteessa.
Mutta se kysymys on se, että kun ne teknologiat ei skaalaannu ilman, että me ihmiset, me yhteiskunnat, organisaatiot ja yksilöt, ne jollain tavalla otetaan käyttöön. Ja sen takia se on tuossa yhtälössä alleviivattu. Tällä hetkellä näyttää vahvasti siltä, että se ongelma on kyllä meissä, ei siinä, etteikö niitä teknologioita jo olisi olemassa. Onko se nyt ihan oikeasti niin, että ne lepakot räjähtää, jos tuulivoimaloita tuota Suomeen? Mä väitän, että se ei ole siinä teknologiassa, kyllä se on jossain täällä meidän mindsetissä se ajatus siitä, että miten me nähdään nämä puhtaat teknologiat. No mitä nämä kolme tulevaisuuden kuvaa, Iida-Marian MacBook tuli ja varasti shown, mitä nämä kolme tulevaisuuden, tai nämä kolme trendiä ja niiden luoma tulevaisuuden kuva, jossa teknologia muuttaa maailmaa hurjaa vauhtia, globalisaatio luo niitä mustia joutsenia, vaikeasti ennakoitavia tilanteita ja tekee meistä yksilöistä tällaisia globaaleja otuksia, jotka toimii koko ajan natiivisti ympäri maailman, ja toisaalta meillä on nämä luonnon kriisien ja ilmastonmuutoksen ja luonnonvarojen ehtymisen tuomat reunaehdot. Niin mitä nämä muutokset tarkoittaa nyt ensinnäkin yhteiskuntien kannalta? Vuosi sitten Evan juhlaseminaarissa, oliko 70-vuotis juhlaseminaarissa, oli puhumassa MIT:n professori Erik Brynjolfsson ja hän on kirjoittanut tämmöisen Second Machine Age bestseller-kirjan, tutkii paljon tulevaisuutta ja tekee ennakointityötä, mutta hän ennen kaikkea pohtii, tai hän on arvostettu ennakointitutkija tulevaisuuden tutkija siitä näkökulmasta, että hän on antanut ehkä semmoiset vahvimmat ja arvostetuimmat näkökulmat siihen, miten yhteiskuntien pitäisi reagoida tähän. Ja käydään läpi hänen kolme pääteesiään. Mitä hänen mielestään meidän yhteiskuntina pitäisi nyt ainakin tässä muutoksessa tehdä? Mä oon kääntänyt näiden järjestyksen. Itse asiassa se, mikä tulee kolmantena, on hänen mielestään se kaikkein tärkein. Ensinnäkin hän on sitä mieltä, että me tarvitaan resurssien tehokkaampi uudelleenjako. Hänen mukaansa meillä syntyy tällainen digikuilu, tällainen uusi polarisaation kuilu, ja meidän on jollain tavalla tasattava tätä teknologian luomaa, sen graafin näyttämää tilannetta, jossa rikkaat rikastuu, ja tietyt luokat ei hyödy siitä, tulee hyötymään tästä muutoksesta niin paljon. Hänellä oli ehkä kaikkein vähiten mekanismeja olemassa, ja hän oli äärimmäisen otettu sinun Suomessa käydessään Suomen perustulokokeilusta muun muassa. Voitaisiko me tällaisilla uudenlaisilla mekanismeilla jollain tavalla jakaa tuloja uudella tavalla? Eli tarvitaan uusi resurssien tehokkaampi uudelleenjako. Toisaalta hänestä meidän tulee panostaa yrittäjyyteen ja kokeilukulttuuriin, koska yrittävällä tai tällaisella, hän puhuu paljon tämmöisestä entrepreneurial mindsetista, ei pelkästään siis yrittäjyydestä yrittäjyytenä, vaan tällaisesta yrittäjähenkisyydestä, kokeiluhenkisyydestä, koska ne on ne tavat, joilla me pystytään luomaan uutta työtä, mutta kehittämään näitä yhteiskuntia eteenpäin. Eli meillä pitäisi olla tämmöinen kehittäjän asennetta. Ja kolmas, jota hän pitää kaikkein tärkeimpänä, on se, että koulutuksen merkitys kasvaa. Nopeasti muuttuvassa, vaikeasti ennakoitavassa yhteiskunnassa me tarvitaan entistä enemmän koulutusta, osaamisen kehittämistä, mutta samaan aikaan hän peräänkuuluttaa sitä, että se vaatii koulutusjärjestelmän, opetusjärjestelmän uudistuksia siihen maailmaan, johon me ollaan menossa. No mitä nämä tulevaisuuden kuvat sitten tarkoittaa koulutuksen kannalta? Ja nyt nämä on mun nostoja tämän trendityön ja tämän trendilistan sisältä. Tämän alle on tehty erilaisia jatkoselvityksiä liittyen työhön, edistykseen, demokratiaan, mutta myös koulutukseen ja osaamiseen ennen kaikkea. Ja sen pohjalta nyt muutaman noston. Näistä saa olla eri mieltä. Voi olla, että tältä listalta puuttuu jotain. Ihmeessä keskeyttäkää, haastakaa, jos olette sitä mieltä. Muutama väite. Ensimmäinen väite on se, että työn nopea muutos pakottaa elinikäiseen oppimiseen. Tämän teknologian kehityksen kohdalla on nyt tällä hetkellä hirveän helppo löytää, kun googlaatte uutisotsikoita siitä, miten kaikki työ katoaa. Suomessa tämä arvio, jota on käytetty, on tämmöinen Etlan-arvio, jonka mukaan 20 vuoden aikana noin 800 000 työpaikkaa katoisi Suomesta, 1/3. Mutta tämä nyt itse asiassa mun mielestä se, että tuleeko työ massoittain katoamaan, ei ole tärkein kysymys. Varmaa on se, että työ tulee hurjasti muuttumaan.
sen eteen me tullaan nyt tekemään töitä, ja se on yksi asia, johon yhteiskunnan pitäisi napata kiinni, että katoaako työtä valtavasti ja työstä tulee tätä kautta vaan harvojen etuoikeus. Se on ehkä vähän se dystooppinen maailma, ja se tällainen utooppinen tai tavoiteltu maailma, johon meidän pitäisi päästä, on se, että työtä riittää edelleen kaikille, mutta varmaa on se, että tällaisessa maailmassa työ tulee nopeasti muuttumaan. Taksikuskin ei enää tarvitse osata teitä ulkoa. Lääkäreiltä tulee katoamaan hyvin monia vaiheita operaatioista, jonka kone tekee paremmin. Mutta mitä jää ihmiselle? Sitä meidän pitäisi pohtia. Ja tällaisessa maailmassa, jossa työ tulee nopeasti muuttumaan, niin me tullaan tarvitsemaan entistä vahvempaa panostusta elinikäiseen oppimiseen. Ja miten se tullaan tekemään on mun mielestä myös suomalaisen yhteiskunnan kohdalla iso kysymys. Meillä on vahva vapaan sivistystyön kenttä, ja se on varmasti sellainen vahvuus, jonka kautta me pystyttäisiin olemaan maailmassa kärkimaa elinikäisessäkin oppimisessa. Uusimmassa nuorisobarometrissa oli mun mielestä huolestuttava kohta. Ylipäänsä nuorisobarometrin iso uutinenhan oli se, että otsake oli se, että nuoret ovat entistä niin kuin huolestuneempia ylipäänsä tulevaisuudestaan, äärimmäisen paljon enemmän huolestuneita, mutta yksi huoli, joka on kasvanut, on se, että onko minulla tulevaisuudessa töitä, ja naisten kohdalla myös se, että jaksanko tulevaisuuden työelämässä. Toinen väite. Maahanmuuttajien osaaminen on nähtävä voimavarana. Eli väitän, että tällaisessa uudenlaisessa keskinäin riippuvaisessa globaalissa maailmassa niin meidän on nähtävä se globalisaatio ja sitä kautta maahanmuuttajat voimavarana. Kahdesta eri näkökulmasta. Toisaalta tutkimusten mukaan me tarvittaisiin noin 34 000 maahanmuuttajaa vuosittain tällä hetkellä, jotta meidän työikäinen väestö pysyisi ja työntekijämäärä pysyisi sellaisessa kasvuvauhdissa, jota me nyt tällä hetkellä tarvittaisiin, mutta toisaalta ne taidot ja tiedot, joita me tulevaisuuden maailmassa tarvitaan tällaiseen vaikkapa moniarvoisuuteen, monikielisyyteen liittyvät taidot, tiedot, niin niitä me parhaiten saadaan näkemällä voimavarana meille tulevat uudet suomalaiset. Tutkintojen ulkopuolista osaamista on kyettävä tunnistamaan tehokkaammin. Tämän kaiken tiedon avoimuuden ja nopeasti syvenevän keskinäisriippuvuuden tai globalisaation kautta, niin Wikipedia on esimerkki siitä, miten kaikki tieto on avointa ja miten sä hetkessä löydät sieltä YouTubesta niitä uusia asioita, vaikkapa biohakkeroinnista. Toisaalta, miten formaalikoulutussektori vastaa tähän? Tuossa vasemmalla on kuva siitä, miten maailman viiden huippuyliopiston tai kuinka paljon maailman viidellä huippuyliopistolla on tällä hetkellä avoimia, ilmaisia verkkokursseja. Jo noiden verkkokurssien, ja tämä tieto on noin vuoden takaa, niin kahlaaminen läpi kestäisi ikuisuuden. Eli oppiminen voi tapahtua nykyään missä vaan, koska vaan, seinistä riippumatta. No toisaalta tässä teille jaetussa tulevaisuuden koulutuksen käsikirjassa on mun mielestä yksi tärkeä nosto, olisiko kohta 9. Tämä käsikirja muuten sivumennen sanoen on tällainen tiiseri meiltä pian julkaistavaan tällaiseen koulutuksen tulevaisuuskirjaan. Sitä kirjaa on tehnyt 5 jenkkitutkijaa yhteistyössä 5 suomalaistutkijan kanssa, ja he pohtii siinä näiden maiden eroja ja mitä hyvää molemmista voidaan löytää koulutuksen tulevaisuuteen. Mutta tulevaisuuden koulu luo sosiaalista koheesiota. Nyt kun me nähdään nämä yhteiskuntia murtavat voimat ja tällaiset myrskyt, joita meille nousee, joihin selvästi kiteytyy jonkunnäköinen turhautuminen, tiettyjen yhteiskuntaluokkien turhautuminen, ja näkyy tällaisten kasvojen nousemisena valtaan tai vaikka brexittinä, niin mä väitän, että ja tällä sosiaalisella kohesiolla tarkoitan maailmaa, jossa jokaisella ihmisellä on työkalut toimia ja osallistua näissä nopeasti muuttuvissa yhteiskunnissa. Miltä demokratia näyttää tulevaisuudessa? Millainen toimija sun pitäisi olla, jotta sä pystyt toimimaan tulevaisuuden demokratiassa, jossa äänestäminen ehkä ei olekaan se ainut tapa, vaan me osallistutaan vaikkapa ravintolapäivän kaltaisten alhaalta ylöspäin nousevien liikkeiden kautta. No, tulevaisuuden koulutusta pitäisi tehdä opettajien johdolla.
mutta niin, että meillä olisi laajasti yhteistyössä kaikki muut. Kun on arvioitu sitä, että no mitä töitä nyt ainakin jää, jos työt nopeasti katoaa, niin yleisin on opettajalääkäri, ja opettajalääkäri on ehkä ne, jotka nousee aika monissa tällaisissa tulevaisuuskeskusteluissa esille. Se on vähän sivumennen sanoen taas, mutta siis ajatus siitä, että kaikista kannattaisi tulla nyt koodareita, kun tämä teknologia kehittyy niin hirveätä vauhtia, niin sitä on nyt viimeisten vuosien aikana tai viimeisen vuoden aikana haastettu vahvasti sillä, että kun se keinoäly saadaan sieltä isoin harppauksin ja koneäly entistä tehokkaammaksi, niin on aika varmaa, että se koneäly alkaa ensimmäisenä tekemään koodia. Ei vähiten siitä syystä, että ne, jotka sitä kehittää, niin haluavat, että se alkaa tehdä niitä omaa työtä, että niille jää jotain muuta, plus että koodin kirjoittaminen on aika teknistä työtä ja kone saadaan varmasti aika nopeastikin kirjoittaa hyvää koodia. No mutta jälleen kerran se sama teesi. Katoaa työ nopeasti tai ei, niin se varmasti muuttuu. Ja niin mä uskon, että myös koulutus ja opettajien työ tulee muuttumaan hurjaa tahtia ja sitä kehitystyötä pitäisi tehdä opettajien johdolla, niiden, jotka ymmärtää sitä koulumaailmaa, mutta ottaa yhteistyöhön ne, jotka ymmärtää sitä teknologian kehitysmaailmaa, sitä softan kehitystä tai sitä sosiaalista mediaa tai niitä muita nopeita muutoksia, joita me äsken kuvattiin. Ja viimeisimpänä ei enempää eikä vähempää kuin se, että niin kuin Brynjolfssonkin sanoi, niin väitän, että osaaminen ja sen tulevaisuus on aikamme tärkein kysymys, tai vähintään yksi niistä tärkeimmistä. Se, että ratkaisu 100 tarttuu kysymykseen siitä, miten kaikkien suomalaisten osaamista tunnistetaan, ei ole sattumaa. Me kysyttiin suomalaisilta viime vuoden alussa, mikä on Suomen tärkein haaste. Yli 1000 ihmistä lähetti meille ajatuksensa kuoppasista pihateista ilmastonmuutokseen ja kaikkea siltä väliltä, mikä on isoin ja tärkein haaste heidän arjessa. Sen jälkeen me kerättiin tämän asiantuntijajoukko, joka siitä datasta, jota saatiin, niin keräsi 4 isointa haastetta. Keräs 4 isointa haastetta ja suomalaiset äänesti, että Suomen suurin haaste on se, miten kaikkien suomalaisten osaaminen saadaan käyttöön. Hypätään kokeilukulttuuriin. Onko tässä kohtaa jotain kysymystä, kommenttia, ajatusta siitä, että miten nämä trendit, tulevaisuuden näkymät näkyy opetusmaailmassa, koulutusmaailmassa? Oliko mä osunut yhdessäkään oikeaan noissa mun nostoissa vai miltä se teille näyttää? Kato, tämähän toimii. Hyvä. Istukaa ihmeessä. Voitaisiin ottaa uudestaan kaikki kädet ylös, niin voisi kysyä keneltä vaan. Mitä ajatuksia herätti? Mitä kommentteja, kysymyksiä? Kuka aloittaa? Otetaan nyt molemmilta puolilta vähintään. Niin ensin tältä puolelta. Kuka? Siitä, ole hyvä. Maria Kokko, englantilaisesta koulusta. Hei. Mä mietin tätä tällaista jotenkin yhteiskunnan kannalta, että nyt puhutaan paljon, hänkin puhuu hienosti digitalisaatiosta, teknologian kehittymisestä, kaikesta tekoälystä, muusta, mutta mun mielessäni niin kuin kaikessa, mitä säkin sanoit, niin taustalla resonoi semmoinen ekososiaalinen osaaminen, mitä oppilaille pitäisi saada ehkä sen, että me tiedetään, että me pystytään teknologiaa kehittämään, mutta olisiko sitten se vastuu tavallaan siinä koulumuutoksessa kouluilla saadakin ne oppilaat ymmärtämään, miten niitä tulevaisuuden työkaluja käytetään siinä ekososiaalisessa tavallaan ympäristössä. Juuri näin. Ihan varmasti näin. Tästä jatkuu edestä. Joo, Riina Stolberg Töölön yhteiskoulun lukiosta. Me keskusteltiin tässä, mikä näemme yhdeksi niin kuin suureksi haasteeksi, mutta yhdeksi suureksi ratkaisuksi on tämä, mitä sä sanoit, että koulutuksen tulevaisuutta tulisi tehdä opettajien johdolla, mutta laajasti yhteistyötä tehden. Mun mielestä tämä yritysmaailma, ympäröivä yhteiskunta on tavallaan sellainen niin kuin käyttämätön voimavara meille kouluille, miten kun puhuttiin resurssien uudelleen jakamisesta näin, että miten sitä, jos osaisimme sen hyödyntää, niin miten paljon hyvää pystyisimme saamaan aikaan. Juuri näin, jos kommentoin näitä molempia lyhyesti, kun se Erik Brynjolfssonin, jos ei koko Second Aid Machinea halua lukea, niin kannattaa tämä Filosofian Akatemian tutkija, jonka nimeä en muista, jos joku muistaa, tämä lippalakkipäinen kaveri,
Martela on kirjoittanut hyvän blogin aiheesta, Frank Martela ja Erik Brynjolfsson, kun laittaa peräkkäin Googleen. Ja Brynjolfsson itse asiassa koulutuksen kehittämisen kohdalla juurikin vähän eri sanoin, niin tätä samaa kuvaa, että mitkä on ne tulevaisuuden tiedot ja taidot, joilla sitten pystytään elämään siinä ja käyttämään niitä teknologioita, joita kehitetään näin. No miten tämä sitten toisaalta tämä, että hyödyntämätön potentiaali, niin mun mielestä niin kuin, mulle se konkretisoituu esimerkiksi kysymykseen siitä, että Suomi on pelikehittämisen maailman paras maa, ja nyt me pikkuhiljaa haluttaisiin ja yritetään olla myös opetuspelikehittämisen maailman paras maa, mutta väitän, että liian vähän opettajia on mukana siinä, että miten niitä pelejä kehitetään, että ne toimisi siellä koululuokassa kaikkein parhaalla tavalla. Niitähän kehitetään viihde edellä. Totta kai niissä on tarkkoja pedagogiikasta myös, mutta voitaisiko me tätä voimaa valjastaa entistä enemmän vaikka myös sinne koululuokkaan. Sitten tältä puolelta kommentti, kysymys, ajatus. Kuka ottaa vai päätänkö minä? Mä voisin jatkaa vielä tuosta samasta aiheesta. Mulla on sveitsiläinen mies, joka on ammatilliselta puolelta sieltä valmistunut, ja mulle on tullut semmoinen käsitys, että siellä niin kuin yhteiskunta on satsannut valtavasti siihen, että koko yhteiskunta kantaa sitä niin kuin kouluttamista, että siellä niin kuin työelämään mennään, että se koulutus on sitä, että ollaan siinä työelämässä, ja kaikki firmat niin kuin tähtää, että niiden intresseissä on olla mukana siinä kouluttamisessa. Nythän Suomessakin ollaan menossa siihen, mutta tavallaan, että me opettajat ollaan eriydytty ja se koulumaailma on tosi kaukana siitä ympäristöyhteiskunnasta, vaan sitä pitäisi saada niin kuin tosiaan enemmän lähelle. Joo, eikä välttämättä, nyt en tiedä sohaisenko ampiaispesää, mutta ei mun mielestä pelkästään sitä yritysmaailmasta, vaan nyt kun palaan tähän opetuspelikehittämiseen. Kun opetuspelejä kehitetään, niiden suurin markkina on Aasiassa. No kun sä meet Suomesta opetuspelin kanssa Aasiaan, niin sulta kysytään, että oletko markkinajohtaja Suomessa. Tehän olette koulutuksen huippumaa, sä varmaan johdat markkinaa siellä. Vastaus on se, että kun tämä mun peli maksaa vähän, ja Suomessa perheet ei laita koulutukseen rahaa yhtään, kun luotto on niin kova siihen formaalin koulutusmaailmaan, jolloin meillä ei ole minkään näköistä opetusmarkkinaa edes siellä niin kuin vähän nyt ehkä kärjistää, mutta jos puhutaan tällaisesta niin kuin peruskouluikäisestä, niin meillä ei ole mitään markkinaa, minne myydä vaikka opetuspeliä tai opetusteknologioita sen koulupäivän ulkopuolella. Koska luotto on niin kova, totta kai pitääkin luoton olla kova, mutta voisiko siinä niin kuin yhteistyöllä esimerkiksi, että ostettaisiin opetuspelejä tai ostettaisiin opetusteknologioita, joita sitten heitettäisiin iPadissa sohvalle ja sanotaan, että pelaa noilla. Se oppiminen ehkä tapahtuisi siellä. Vähän kärjistetty esimerkki, mutta ehkä saat kiinni, mitä haen sillä. Että Aasiassa taas se markkina on iso, koska laitetaan niin paljon rahaa myös sen formaalin koulun ulkopuolella jo ihan perheissä. Täältä vielä muuta kommenttia, kysymystä, ajatusta. Otetaan täältä ensin ja sitten sinnekin vielä. Meitä ainakin kauheasti tässä mietitytti semmoinen asia, että kun nykyään mediassa voi kuka tahansa esittää mitä tahansa, että on tosi tärkeää, että niille lapsille opetetaan myös mediakriittisyyttä ja tavallaan huomaamaan mahdollisen blokkaajan taustalla vaikuttavat arvot, mahdollisesti yhteisöt tai mihin hän kuuluu, mitä arvoja hän edustaa, mihin halutaan lähteä mukaan ja mitä halutaan, että seurataan. Tosi tärkeitä juttuja. Aivan niin kuin keskeisimpiä, ihan jo toimivan niin kuin demokratian kannalta. Nyt puhutaan tällaisista YouTube-vaaleista, että siis miten vaikka Trump voitti pitkälle, tai yksi Trumpin voiton taustalla selittävä tekijä on se, että hän siis käytti paljon videoita, ja kun hän pystyy näkemään kaiken datan, kuka katsoo, koska lopettaa katsomisen, miten katsoo, ja sitten niitä uudelleen tykitetään niistä kohdista ja niitä sekunteja muutelle, joissa se katsominen loppui, niin niille samoille massoille, ja hän pystyy tekemään tätä järjettömän isoille massoille. Ja tietenkin toinen asia on sitten nämä niin kuin mediat, joiden taustalla ehkä ei ole ihan semmoiset niin kuin median arvot, joita meillä Suomessakin on huomattava määrä. Sitten täällä oli kommentti, kysymys. Kiitos. Mä oon Mirja Saros-Niittykummun koulusta ja alakoulun opettaja. Ja tuli mieleen se, että 100 vuotta sitten vaihtoehtopedagogit oli visionäärejä maailmalla ja Suomessa siinä, että niillä oli se kuva, että miksikä muuttuu työ. Mutta sitten meidän ihmisten muuttuminen, sitten me hyväksyttäisiin, että ahaa, jees, noinkin voi ajatella, niin se on nyt ihan sama tilanne oikeastaan meillä, että oltaisiin hyväksyvällä katseella uusiin asioihin, eikä ajateltaisi, että se vie meiltä voimia, niin edelleen on tällaisia luokkahuoneita
Suomen koulussa. Mutta hienoa, kun aina vaan enemmän ja enemmän on sitä, että uskalletaan luottaa siihen pieneen lapseen ja sen tietoon ja taitoon myös tässä hommassa. Kyllä, ja laajemminhan tähän, vaikka siihen työelämän muutokseen suhtautuminen, niin jos sä kysyt keneltä vaan, että mitäs veikkaat, mitkä työt katoo, niin hän luettelee kaikki muut paitsi omansa ja on sitä mieltä, että no se mun ei nyt ainakaan ole katoamassa, että kyllä sairaanhoitaja tarvitaan, kyllä nuohoojaa tarvitaan, kyllä taksikuskia tarvitaan ihan ehdottomasti. Ja sitten kun katsotaan noita teknologiaa, tulevaisuuskuvia, niin kyllä ihan kaikkeen työhön jollain tavalla varmasti voidaan. Niin tämä, miten me suhtauduttaisiin siihen jo alusta asti niin kuin proaktiivisesti, muutosorientoituneesti, ja otetaan se muutos vastaan ja kehitetään itsestä työtä vaikkapa ja tekemistä siihen suuntaan, että mikä siellä on se osa, johon nyt ennen kaikkea tarvitaan vaikkapa sitä ihmistä ja sitä ammattitaitoa, jota ei pystytä millään korvaamaan. No niin, puoli tuntia lounaaseen ja nyt hypätään sitten kokeilukulttuuriin. Nyt kävi niin, että puolesta toista tunnista tunti meni muuhun ja puoli tuntia jää kokeilukulttuuriin, mutta ehkä hyvä niin, koska pitäydyn siinä alun sanomisessani, että mä väitän, että tässä huoneessa on satakunta kokeilemisen eksperttiä ja siksi siinä mun toisessa kysymyksessä oli, että miten me voitaisiin kehittää koulua vielä paremmin, niin mä muutaman noston otan siihen, että miten ehkä me voitaisiin viedä tätä kokeilukulttuuria koulutussektorilla nopeasti eteenpäin menevää kokeilukulttuurin kärryä, niin miten me voitaisiin sitä ohjata ehkä vielä niitä raiteita, että tehtäisiin asiat vielä pikkasen paremmin. Mutta aloitetaan sillä, että no minkä takia tällaisessa nopeasti muuttuvassa maailmassa ja tämä kehittäminen tässä maailmassa, joka viimeinen kommentaattori kuvasi, että siinä, että me tartutaan tähän muutokseen ja ollaan ikään kuin positiivisesti katsotaan sitä, niin miksi me tarvitaan uusia tapoja toimia? Mä en tiedä, jos joku on ollut kuullut lähiaikana Olli-Pekka Heinosta, niin on saattanut tämän Kynevin frameworkin, Dave Snowdenin Kynevin frameworkin käydä, tai hän käy sen usein läpi, mutta käydään tämä nyt silti silläkin uhalla, että joku on tämän nähnyt. Tämä Dave Snowdenin seuraava nelikenttä, jonka teille kuvaan. Dave Snowden on tämmöinen kompleksiteetti, systeemitutkija, systeemiteoreetikko Skotlannista. Ja Dave kuvaa tällä seuraavalla nelikentällä, että millaisessa toimintaympäristössä me eletään ja että miten meidän pitäisi aina huomioida se toimintaympäristö, jos me ollaan ennen kuin me päätetään, millaisia työkaluja me käytetään. Eli miten meidän pitäisi aina huomioida, millaisessa ympäristössä me ollaan, ennen kuin me päätetään, miten me asioita siellä tehdään. Selkeytyy, kun näytetään tämä läpi. Ja mä käytän nyt Davin omia esimerkkejä, jotka on vähän hassuja, mutta tuutte huomaamaan. Ensimmäinen maailma, jonka Dave kuvaa, on tämmöinen obvious maailma. Maailma, jossa syy- ja seuraussuhteet, kausaalisuhteet on helppo nähdä. Maailma, jossa toimii niin sanotut best practices, parhaat tavat tehdä. Ja Davin esimerkki on polkupyörä. Jos sulla on polkupyörä, josta puuttuu satula, niin, ja sulla on satula toisessa kädessä, niin sä näet sen tilanteen, sä kategorisoit, et tarvi sen enempää asiantuntijoita avuksi, ja laitat sen satulan kiinni siihen polkupyörään. Maailma, jossa voidaan sanoa, että toimii hyvä käytäntö toimia näin. Toinen toimintaympäristö, jonka Dave kuvaa, on tämmöinen monimutkaisempi maailma, complicated. Jos vaihtoehtojen tunnistaminen vaatii asiantuntija-analyysiä. Maailma, jossa me on itse asiassa aika pitkään eletty. Tällaisessa maailmassa toimii hyvät strategiat. Davin esimerkki on Ferrari. Tai urheiluauto. Urheiluauto siitä syystä, että hän esimerkissään kuvaa, että jos sä ajat Ferrarilla tuossa Turun tietä ja se alkaa nakuttaa, niin sä et avaa konepeltiä ja kato, mihin satula menee, vaan sä ajat sen Ferrarin valtuutetulle autohuoltajalle, joka pohtii ja analysoi, että mikä siellä on vikana, asiantuntijatietoon nojaten, päättää, mitä tehdään ja tekee muutokset. Ja nyt vaikka esimerkit on hassuja, niin Dave on ennen kaikkea tätä siis soveltanut organisaatioiden kehittämiseen ja johtamiseen. Eli niillä laseilla tätä kannattaa katsoa. No sitten muuttuu mielenkiintoiseksi. Nämä ensimmäiset on aika helppo ymmärtää. Maailma, jossa toimii hyvät käytännöt, kuka vaan voi toimia, ja maailma, jossa tarvitaan asiantuntijavaltaa. No se Davin seuraava esimerkki on tämmöinen nopeasti muuttuva kompleksinen maailma. Maailma, jossa syy- ja seuraussuhteita ei voida enää asiantuntijatietoon nojaten nähdä, vaan ne täytyy nähdä retrospektiivisesti, eli vieden asia ensin käytäntöön, kokeillen testata, ja sen jälkeen katsoa, miten
mitä tapahtuu, mikä toimii, mikä ei toimi. Mitkä asiat on sellaisia, joita kannattaa skaalata. Hänen esimerkkinsä on sademetsä. Davin mukaan, kun me tehdään sademetsää mikä vaan pieni muutos, ei me voida etukäteen asiantuntijatietoon tai hyviin käytäntöihin nojaten tietää, mitä kaikkea tapahtuu. Mitkä lajit katoaa, miten veden virtaussuunnat muuttuu, mitä ilmakehässä tapahtuu. Eli niin monimutkainen ympäristö, jossa täytyy ensin tehdä, mieluummin pienesti, katsoa mikä toimii ja skaalata niitä toimivia asioita. Viimeinen Davin näistä neljästä toimintaympäristöstä on niin sanottu kaoottinen toimintaympäristö. Ympäristö, jossa syy- ja seuraussuhteita ei enää ole, jossa minimoidaan vahingot ja stabilisoidaan. Minimoidaan vahingot, eli pyritään mahdollisimman nopeasti siirtymään johonkin näistä muista ympäristöistä, stabilisoimaan, siirtymään, muuttamaan se ympäristö enemmän kompleksisen, complicated tai obvious maailman näköiseksi. Hänen esimerkkinsä on liekki, tuli, joka riehuu ja me yritetään vaan minimoimaan nopeasti vahingot. Mutta nyt tästä kaoottisesta toimintaympäristöstäkin huolimatta on huomioitava se, että Davin mukaan mikään näistä ympäristöistä ei ole niin sanottu epäjärjestys. Eli kaikissa näissä ympäristöissä voidaan toimia, myös kaoottisessa. Tietynlaiset johtamiset ja johtamisen ja organisaatiokehittämisen tavat ja työkalut löytyy myös sinne. Ja nyt se iso shifti, joka me ollaan näkemässä, on se, että me ollaan siirtymässä näiden edellä kuvattujen trendien myötä tällaisesta asiantuntijavaltaisesta maailmasta maailmaan, jossa me tarvitaan kokeiluja, jotta me voidaan tietää, mikä toimii ja mikä ei. Siirtymässä siis tästä Ferrari-maailmasta entistä enemmän tällaiseen sademetsämaailmaan. Maailmaa, joka muuttuu niin nopeasti, joten vaikuttaa ne isot trendit, joita äsken käytiin läpi. Maailmaa, jossa sun täytyy viedä asia käytäntöön, testata, kokeilla, katsoa mitä tapahtuu ja miettiä sen jälkeen, toimiks tämä vai ei. Nämä kaikki toimintaympäristöt on luonnollisesti edelleen läsnä ja Davin mukaan meidän pitäisi aina pysähtyä ja katsoa johtajina, organisaatiokehittäjinä, työntekijöinä, millaisessa toimintaympäristössä me ollaan ja miettiä, mikä työkalu me otetaan käyttöön. Mutta yleisesti voidaan nähdä trendi, että me ollaan siirtymässä entistä enemmän maailmaan, joka on kompleksinen. Ja tästä syystä mä väitän, että me puhutaan niin paljon asioista, kuten kokeilukulttuuri, palvelumuotoilu, käyttäjälähtöinen suunnittelu, avoin data tai ennakointi. Nämä on uusia työkaluja, joilla me toimitaan tässä nopeasti muuttuvassa kompleksisessa toimintaympäristössä. Tekeekö tämä järkeä? Joku ainakin nyökytti. No, palataan tähän kuvapariin. Kuten sanottu, mun mielestä tämmöistä kuvaparia ei pitäisi kenellekään näyttää. Suomalaiset opettajat, suomalaiset koulutuksen kehittäjät on jo kokeilukulttuurin pioneereja. Suomalaiset opettajat ja koulutuksen kehittäjät on niitä, jotka osaa siellä sademetsämaailmassa kahlata, jos joku. Mutta jotain, jos voitaisiin tehdä paremmin, niin muutaman esimerkin tai muutaman noston haluan tehdä, miten me tätä kokeilevaa kehittämistä voitaisiin vielä ehkä pikkasen viedä eteenpäin. Mä hyppään nyt ajan puutteessa esimerkin yli. Mä väitän, että tällaisessa nopeasti muuttuvassa maailmassa ne koulutus mille vaan sektorille, mutta ne tämän hetken semmoiset, voitaisiin puhua niin kuin design-prinsiipeistä, eli sellaiset niin kuin minkä vaan tekemisen vähimmäisprinsiipit, olisi se, että tarvitaan kokeilevaa otetta, palataan Elisan esitykseen, pitää tarttua johonkin ongelmaan ja ymmärtää sitä ongelmaa entistä paremmin. Kaikkien startuppien seinällä lukee tällä hetkellä, rakastu ongelmaan, älä ratkaisuun. Eli pitäisi ymmärtää entistä paremmin, mitä ongelmaa me itse asiassa ollaan ratkaisemassa, eikä pelkästään rakastua siihen, että hei, keksittiin hyvä ratkaisu. Sitten jos se ratkaisu ei toimi, niin sitten luovuttaa, että no ei se toiminut. Mutta kun siellä taustalla on joku ongelma, ja hienoa, että opetushallitus nosti tämän, koska tämä olisi ehkä asia, johon toivoisin, että me voitaisiin meidän hankerahoituksella, kokeilurahoituksella tarttua vielä enemmän, kysyä, että mitä ongelmaa te olette lähdössä ratkaisemaan, onhan teillä kokeileva ote, hienoa, menkää eteenpäin, tuossa on kokeilurahoitusta. Kysymys siitä, että mikä on se lopputuote, jonka aiotte tuottaa, on väärä, koska silloin voidaan käyttää energiaa ja resursseja jonkun tuotteen tekemiseen, joka itse asiassa ratkaisekaan sitä ongelmaa, joka meillä alun perin oli. Ja kolmantena me tarvittaisiin kehitysprosessien avoimuutta. Ja tämä palaa nyt siihen, että miten me hengitettäisiin siihen koulun ja koulutuksen kehittäjien, opettajien ja koulujen ulkopuolelle. Ja väitän, että ensimmäinen askel on se, että avataan ne kehitysprosessit. Avataan ne kokeilut niistä koululuokista ja kouluista, kutsutaan niitä yrityksiä, kutsutaan niitä kunnan työntekijöitä, kutsutaan niitä eri sidosryhmiä mukaan, katsomaan mitä tehdään, blogataan, viedään lehteen, näytetään mitä ollaan tekemässä.
Mutta nyt kuitenkin tämän yhden esimerkin siitä, että no mistä sit niin kun yksinkertaisuudessa on kyse. Puhutaan monimutkaisten asioiden kautta kompleksisesta ympäristöstä ja kehitysprosessia avoimuudesta. Mulle se kiteytyy parhaiten tähän esimerkkiin. Pari vuoden takaa Hesarista uutinen siitä, että ylijääneen kouluruuan myynti yleistyy ja aterian saa jo 1,5 eurolla. No tämä uutinen on, kun tämän uutisen lukee läpi, niin on hirveän helppo nähdä, että tämä uutinen on positiivinen. Se kertoo siitä, miten ympäri Suomea yhä useampi koulu myy ylijäänyttä kouluruokaa ja ikäihmiset käy sitä sieltä ostamassa, vanhemmat ihmiset. Se kertoo siitä, että ruokahävikki vähenee ja se kertoo siitä, miten ikäihmisille saadaan tämmöinen sosiaalinen kohtaaminen, paikka tavata kavereita päivällä. Se, mistä se juttu ei kerro, se ei kerro siitä, miten tämä toimintamalli on lähtenyt yleistymään. Ja nyt kun suomalainen lukee Aamuhesarista tällaisen, niin se ensimmäinen ajatus on se, että siellä on todennäköisesti pitkällinen tutkimus taustalla. Sen jälkeen siellä on ollut valmistelukomitea, jatkovalmistelukomitea ja sen jälkeen siellä on ollut hankerahoitusta. Ja sen jälkeen kahden hallituskauden yli tästä on tehty toimintamalli Suomeen ja sitten että valtionosuuksien kautta se on annettu jokaiselle kunnalle perustehtäväksi ja implementoida se jokaisen kunnan kouluun seuraavan 5 vuoden aikana. Todellisuudesta on lähtenyt Jyväskylässä, Sitralla oli Jyväskylässä tämmöinen hankehaku liittyen ekologiseen kuntaan, siihen miten kunnassa voidaan tehdä resurssiviisaita tekoja. Ja jyväskyläläinen äiti oli huolissaan siitä, että hänen poikansa koulussa jää niin paljon ruokaa yli. Tehtiin 2 viikon kokeilu. Kokeilussa myytiin tätä ruokaa sinne päivinä, kun sitä jäi, niin vanhuksille. Markkinointi tehtiin 5 rummulla. Lasten kautta äideille ja isille ja sitä kautta isovanhemmille ja pyydettiin mediaa paikalle. Eli pyrittiin ratkaisemaan sitä ongelmaa, joka löydettiin. Todellisuudessa testi tehtiin myös vanhainkodissa. Eli tehtiin 2 kokeilua rinnan. Toinen tehtiin vanhainkodissa. Vanhainkoti ei toiminut. Jostain syystä vanhukset ei halunnut tulla vanhainkotiin. He tuli mieluummin kouluun syömään. Mutta pyrittiin ratkaisemaan sitä ongelmaa ruokahävikistä ja vanhusten kohtaamisesta. Tehtiin kokeilen. Kokeilu kesti 2 viikkoa, jonka jälkeen se loppui. Oltiin avoimia, kutsuttiin mediaa paikalle, kutsuttiin yhteistyötahoja paikalle ja pohdittiin mikä tässä toimii, mikä tässä ei toimi. Media innostui, se lähti sitä kautta leviämään se toimintamalli. Meille soiteltiin, että no, voitteko lähettää ne taustaprujut, että mekin laitetaan tämä käyttöön. Meillä oli muutama slaidi, 5-10 slaidin setti, jota laitettiin, että huomioikaa nyt ainakin nämä. Se, missä kohtaa siivoo ruokalan ja venyykö hänen työpäivänsä, oli niin kuin yksi vaikeimmista, tai oli se yksi vaikeimmista asioista, joka löytyi. Ja ei oltaisi voitu pelkästään asiantuntijatyöllä, vaan siellä sademetsämaailmassa tehtiin kokeilu ja sen jälkeen ruvettiin tutkiin. Ketä tästä hyötyy, mitä ongelmia tämä tahallisesti tuottaa. Ja tämä siivoojan päivärytmi oli yksi, jota jouduttiin sitten vähän muuttamaan. Hypätään muutama esimerkki yli ja palataan niihin vaikka loppukeskustelussa, jos niin, mutta mä haluan nostaa täältä muutaman asian. No miten näissä kouluissa tehtävistä kokeiluista, jossa te olette jo niin äärettömän hyviä, niin miten niistä saataisiin nyt ehkä vielä pikkasen enemmän irti ja miten me itse asiassa tehtäisiin tästä suomalaisesta kokeilevasta koulumaailmasta benchmarkki kaikille muille sektoreille, mutta myös maailmalle siitä, miten asioita voidaan kehittää. Muutama nosto. Yksi, missä me ei olla niin hyviä, on se, että opitaanko me niistä kokeiluista. Me ollaan äärimmäisen hyviä tekemään kokeiluja, mutta se kuoppa ja se perisynti on usein siinä, että se kokeilu on tehty ja sitten ollaan tyytyväisiä, että no tulipahan vähän kokeiltua. Tämä on itse asiassa ihan koko valtion tasolla iso kysymys nyt, että kokeilukulttuurista ei saisi tulla tapa lakasta asioita maton alle. Perustulosta ei tarvitse enää puhua, koska sitä nyt jo kokeiltiin. Kuohuvaa pitäisi laittaa kylmään. Supercell mainittiin jo tänään. Supercellissä on aina kuohuvaa kylmässä. Sen lisäksi, että varmaan kaikkea muutakin miedompaa ja tarjottavaa porukalle. Mutta se kuohuviini on siellä sitä varten, että kun kunnolla epäonnistutaan, niin sit juodaan kuohuvat. Koska joku asia on saatu vedetty tarpeeksi ajoissa pois markkinoilta, joku peli on todettu tarpeeksi ajoissa, että se on epäonnistunut. Eli väitän, että jokaisessa opettajahuoneessakin pitäisi olla kuohuvaa, mielellään champagnea ja jääkaapissa 1 pullo. Sitten kun oikeasti epäonnistutaan ja menee joku asia niin kuin todella päin prinkkalaa, joku kokeilu, niin sitten pohditaan, mitä siitä opittiin ja juhlitaan sitä, että epäonnistuttiin. Tämä on suomalaisessa kulttuurissa ehkä se kokeilukulttuuria eniten estävä piirre on se, että meillä epäonnistuminen on niin vahvasti rikos ja väärin. Epäonnistua ei ainakaan saa. Itse asiassa epäonnistuneesta kokeilustahan vasta oppii.
Nesta, brittiläinen think tank, on tehnyt tällaisen janan, jolla he kuvaa erilaisia kokeiluvaiheita tai erilaisia tapoja kokeilla. Ensimmäinen vaihe on se, että tämä siihen oppimiseen liittyen. Vaihe on se, että me tehdään kokeiluja. Me tehdään kokeiluja, me ollaan hyviä tekemään kokeiluja, mutta ei me itse asiassa pohdita, miten niistä opitaan. Seuraava vaihe olisi heidän terminologiassa tämmöinen experimental design. Jos nämä kokeilut on systemaattisesti suunniteltu ja niille on myös systemaattinen tiedonkeruutapa. Ja nyt jos tuntuu siltä omassa organisaatiossa tai omassa koulussa tai vaikka naapuriluokkaan katsoessa, että no se on vähän tuommoista, että kunhan nyt kokeillaan ja sitten pohditaan, niin vähintään tälle keskimmäiselle stepille pitäisi jokaisessa kokeilussa, tehdään sitä missä vaan niin päästä, että on pohdittu ennen kaikkea, miten siitä kokeilusta kerätään tieto. Ja sitten se seuraava vaihe olisi sitten se, että heidän terminologiassaan experimental research olisi se, että ne tulokset, mitä niistä kokeiluista tulee, niin systemaattisesti myös liitetään muihin kehityskulkuihin. Ja pohditaan, miten se tieto, jota kokeiluista tulee, liittyy muuhun tietoon, jota meillä on. Kokeilut ei ole sen vähäpätöisempiä kuin tutkimus tai selvitystieto tai asiantuntijatieto, mutta ei se tieto myöskään ole sitä ylittävää. Ei me voida astua maailmaan, jossa sä kokeilet ja sanot, että no nyt tämä toimii, kun mä kokeilin. Vaan meidän pitäisi luoda prosesseja, jossa tämä kokeileista saatava tieto yhdistetään muuhun tietoon, jota meillä on. Ja pohditaan, miten me edelleen kehitetään niitä tuloksia ja levitetään niitä. Sitten sidosryhmät pitäisi ottaa entistä enemmän mukaan, tehdä sen yritysmaailman kanssa, tehdä ne ympäröivän yhteisön kanssa. Eikä tämä nyt pitäisi olla mikään avaruustiedettä, että näin pitäisi toimia. En malttanut olla ottamatta ensimmäisessä koulutuskeskiviikossa 2 vuotta sitten oli puhumassa Turkka Keinonen ja Turkka Aalto-yliopiston käyttäjälähtöisen suunnittelun professori. Ja Turkka puhui silloin siellä siitä, silloinkin aiheena oli kokeilukulttuuri. Puhui siitä, että miksi ne käyttäjät pitää ottaa mukaan, ja hän kävi läpi tämmöisen käyttäjälähtöisen suunnittelun lyhyen historian. Hänen mukaansa käyttäjälähtöinen suunnittelu, se, että miten asiat tehdään oikeasti sille ihmiselle, joka sitä käyttää, joka nyt meille kaikille tässä maailmassa on aika no-braineri, miten se lähti siitä, että tehtiin käytettäviä asioita. Sen jälkeen tehtiin käyttäjäkeskeisesti, eli mietittiin jo, että onko se käyttäjälle käytettävä. Seuraava vaihe oli se, että pohdittiin oikeasti sitä kokemusta. Ei siis pelkästään sitä käyttäjää jonain objektina, vaan pohdittiin jo sitä interaktioa sen käyttäjän ja sen tuotteen, sen kokeilun, sen palvelun välillä. Seuraava vaihe oli se, että otettiinkin se käyttäjä mukaan tekemään. Että ruvettiin oikeasti juttelemaan niiden ihmisten kanssa ja tehtiin yhdessä. Ja se viimeinen vaihe, ja meidän pitäisi tälläkin janalla päästä koko ajan tänne alemmaksi, koska on selvää, että se tuotteet ja palvelut, joita me tehdään, on sitä parempia, mitä lähempänä se käyttäjä on, niin se viimeinen onkin tämmöinen käyttäjäinnovaatio, end user innovation, jossa se innovaatio tapahtuukin antamalla vaan tilaa sille käyttäjälle. Muistan Keinosen esimerkin, joka oli maastopyörä. Sanoin, että maastopyörä on itse asiassa syntynyt siitä, että hurjapäät keksi, että polkupyörällä olisi kiva laskea mäkeä, ja sitten sen aikaiset polkupyörät ei kyennyt sillä polkupyörällä laskemaan sitä mäkeä tarpeeksi hyvin, ne rupesi lisäämään siihen jousitusta ja muita turvavälineitä. Ja näin syntyi maastopyörä. Eli annetaan sille käyttäjälle mahdollisuus ja käyttäjälle tilaa itse luoda sitä uutta tuotetta, uutta innovaatiota. Mitä tämä voisi tarkoittaa koulumaailmassa? Jätän pohdittavaksi. No sitten pitäisi antaa tilaa kokeilla enemmän. Milloin on lupa kokeilla? Ainut oikea vastaus on aina. Ja nyt tämä on se ikuisuuskysymys, josta voitaisiin pitää 1,5 tunnin luento, että no millaiset organisaatiot on sellaisia, jos annetaan lupa kokeilla? Ne on varmasti organisaatiot, jos annetaan tilaa kokeilla, ne on organisaatiot, jos annetaan lupa epäonnistua. Ne on organisaatioita, jossa johdon tehtävä on enemmänkin kerätä niitä kokeilujen oppeja, kuin olla koko ajan sanomassa, että älä kokeile tai antamassa reunaehtoja. No kokeile vaan, jos se tapahtuu näin ja näin. Vaan antaa tilaa kokeilla ja pitää huolta siitä, että oppeja kerätään. No voiko suomalainen koulu, voiko koulumaailma olla tällainen? Ja nyt silläkin uhalla, että esimerkki ja analogian luominen näiden kahden asian välille, kun suomalaisen koulumaailman ja Jenkki armeijan kuulostaa liian hurjalta, niin teen sen silti. Entinen Jenkkiarmeijan kenraali Stanley McChrystal oli puhumassa keväällä Suomessa.
Hän on saanut jo potkut virastaan, palataan siihen kohta, mutta hän on nykyään yrityskonsultti ja puhuu siitä, miten luodaan kokeilevia organisaatioita. Stanley McChrystal oli Obaman hallinnossa Jenkkiarmeijan johtaja ja ennen kaikkea Lähi-idässä toiminut Afganistanin kriisin aikana. Ja hän, kaksi keskeistä asiaa, joita hän teki ja joita hän purki hyvin hierarkisessa, ehkä maailman hierarkisimmissa organisaatiossa, jossa tieto kulkee täällä ja tekijät on täällä ja portaita välissä on useita. Hän purki ne kaikki portaat tekemällä kaksi keskeistä asiaa. Hän vapautti kaiken tiedon kaikille. Aikaisemmin kuin kerran päivässä Jenkkien ja Euroopan välillä korkein johto oli jutellut tunnin vai puolitoista. Hän muutti sen niin, että hän muutti nämä palaverit täysin avoimeksi, jossa jokainen henkilö Jenkki-armeijassa pystyi kuuntelemaan näitä palavereja ja osallistumaan niihin. Niistä tuli siis 10 000 ihmisen palavereja. Kaikki tieto avoimeksi, jolloin kaikilla on tieto sen organisaation käyttäytymisestä. Ja tämän perään luottaen näihin ihmisiin siihen, että heillä on tieto, mitä organisaatiossa tapahtuu, hän sanoi, että jos ei se ole moraalisesti tai muuten laitonta, niin sä saat sen tehdä. Eli hän antoi luvan kokeilla koko ajan. Jos organisaatiossa, joka päiväduuni liittyy ihmishenkiin hyvinkin läheisesti, on lupa kokeilla mitä vaan ja kaikki tieto on avainta, niin kyllä mä väitän, että ihan jokaisessa muussa organisaatiossa meidän pitäisi päästä samaan. Miksi hän sai potkut? Tai miksi hän lähti? Se, jos me luodaan tällaisia organisaatioita, on McChrystalin mukaan ainut tapa elää tässä nopeasti muuttuvassa maailmassa ja tässä nopeassa kehityksessä. Hän itse asiassa kuvaa aika hienosti tuossa kirjasta sitä, miten terroristijärjestöt Lähi-idässä oli tällaisia uusia verkostomaisia organisaatioita. He pystyivät toimimaan siinä toimintaympäristössä ja tämmöinen vanhanaikainen hierarkinen jenkkiarmeija ei pystynyt siinä toimimaan. Eli hän väittää, että avaamalla tämän tiedon ja antamalla kaikille lupaa kokeilla on ainut tapa pärjätä. Mutta meidän täytyy sallia pienet riskit. Meidän täytyy sallia se, että jotain voi myös kolikon kääntöpuolella tapahtua. Se, mitä tapahtui kolikon kääntöpuolella, oli, että muuan Snowden käveli musiikkilevyn kanssa ulos ja näiden tietojen kanssa, jotka oli avattu. Ja me tiedetään, mitä tapahtui sen jälkeen. Eli tämä Jenkkien armeijan iso tietovuoto pohjaa itse asiassa näihin McChrystalin tekemiin muutoksiin. Kun häneltä on kysytty, että no, oot sä pettynyt tai kadut sä, että sä teit nämä muutokset, niin hän on sitä mieltä, että missään nimessä. Että hän ikinä olisi luonut niin tehokasta organisaatioa, kokeilevaa organisaatiota, jos tieto on avointa. Se, mitä sattui tapahtumaan, johtuu jostain muusta. Ei se syy ole siinä. Se oli jossain muussa johtamiskulttuurissa, tai ettei hän voinutkaan luottaa yhteen työntekijään niin paljon. Ja sitten nämä kokeilut tulisi nähdä laajemman yhteiskunnallisen muutoksen välineenä. Tehdään me niitä kokeiluja luokassa tai muutamassa luokassa tai yhdessä koulussa, niin aina, kun me tehdään jotain, ja nyt palaten ehkä siihen alun hankerahoitusmaailmaan myös, niin aina meidän pitäisi nähdä, että se jokainen pienikin kokeilu, johon on käytetty euro tai 2 tai 100 tai 1000 ja tunti tai 5 tuntia tai 2 viikkoa työaikaa, pitäisi aina nähdä mahdollisuutena muuttaa sitä järjestelmää laajemmin. Kiels on hollantilainen yhteiskuntatieteilijä, joka on tutkinut, miksi Hollannissa on niin nopeasti adaptoituva ja muuttuva järjestelmä ja hallinto. Ja tätä mallia on pyritty käyttämään myös Suomessa niin kuin politiikan teon välineenä, ja tämä sopisi mun mielestä hyvin myös koulumaailmaan. Kiels kuvaa, että jokaisessa systeemissä, on se sitten organisaatio tai on se sitten yhteiskunta, on 3 tasoa. Ja kun nämä kaikki 3 tasoa on muuttunut, niin muutos on aidosti vasta tapahtunut. Kun nämä kaikki 3 tasoa on muuttunut, niin muutos on aidosti vasta tapahtunut. Se ensimmäinen ja ylin taso hänen mukaansa on tällainen landscape-taso, jossa on arvot, kulttuurit, trendit, hitaasti muuttuvat ja ajassa elävät asiat. Toinen taso on hänen mukaansa regiimitaso, jossa on johtaminen, jossa on budjetit, infrat, joita käytetään, politiikka tai strategiat voisi olla niin kuin organisaatiomaailmassa. Ja alin taso on tänne niche-taso, jossa nopeasti, radikaalisti tapahtuu muutoksia koko ajan. Tehdään kokeiluja, tehdään pieniä juttuja. On helppo ymmärtää, että okei, jos nämä kaikki muuttuu, niin yhteiskunta tai organisaatio on muuttunut pysyvästi. Mutta Kielsin pihvi tässä asiassa on se, että meidän pitäisi kiinnittää entistä enemmän huomiota siihen, miten me liikutaan tasolta tasolle. Suomessa ehkä paras esimerkki, johon on aikaa, on se, että
tämä aika vielä ottaa, on ravintolapäivä. Ravintolapäivä, joka on laajasti Suomessa muuttanut meidän ajattelua, jopa vähän voisi sanoa kulttuuria, muuttanut meidän niin kuin asennetta jakamistalouteen, ehkä resurssiviisauteen, ehkä tällaiseen kaupunkiaktivismiin. Ravintolapäivä on myös muuttanut meidän politiikkaa ja meidän markkinoita. Ravintoloille on huonommin asiakkaita ravintolapäivinä ja toisaalta politiikka on joutunut ottamaan kantaa alkoholilainsäädäntöön, miten se toimii ravintolapäivän kohdalla. Mutta ravintolapäivä on lähtenyt täältä alhaalta. Ravintolapäivä lähti pienenä kokeiluna, parin henkilön pienenä kokeiluna, ajatuksena, ideana kokeilla jotain uutta tapaa, jossa ihmiset voi tulla yhtenä päivänä vuodessa tai myöhemmin useampana ja nykyään koska vaan kaduille ja puistoihin pistämään oman ravintolan ja myymään. Se ei lähtenyt siitä, että me oltaisiin tehty iso politiikkalinjaus. Se ei lähtenyt siitä, että kulttuuri olisi muuttunut ensin, vaan se lähti pienestä kokeilusta ja sitä kautta muutti koko organisaatio tai yhteiskunta. Ja mun mielestä näin meidän pitäisi, nyt kokeilukeskus on teillä iltapäivällä täällä, haastakaa heitä siihen, että jokainen pieni kokeilu, jota te teette, niin heidän pitäisi aina napata ne hyvät aihiot, ne hyvät ajatukset, joita on tullut, ja pitää huolta, että ne muuttaa sitä koko koulutussysteemiä, ja vielä kaiken lisäksi jollain tavalla sitä koko kulttuuria ja sitä ajattelutapaa, miten me toimitaan. 10 kohtaa hyvän kokeilun, ja tähän mä lopetan. Ymmärrä ongelma, pohdi ensin, mitä haluat kokeilla, lähde sit vasta kokeilemaan. Kokeilu ei ole hanke. Hankkeen sisällä on paljon pieniä kokeiluja. Jos mä saisin uudistaa hankerahoitusta, täällä on varmaan ne valvontakamerat, tai viimeinen kerta, kun mäkin tuun OPH:hon, niin mä rahoittaisin huomattavasti enemmän pieniä kokeiluja. Ja sit valittaisi niistä parhaat ja skaalattaisi niitä ja rahoitettaisiin niitä isommin kuin hankkeita. Hankkeen päätösseminaari, vaikka sellaisessa hienossa ollaankin, niin on ehkä hirveintä mitä on. Miksi? Minkä takia hankkeilla pitää olla niin kuin päätös? Eihän minkään pitäisi loppua, vaan se on niin kuin, tämähän on alkujuhla sille, että koulutus keskiviikkojen opit lähtee niin kuin lentoon. Ei minkään päätös. Kokeilulla on alku ja loppu. Kokeilu loppuu jossain kohtaa. Silloin mitataan ja pohditaan, mitä tuli tehtyä. Otetaan riskiä ja mahdollisesti epäonnistutaan. Otetaan käyttäjät ja sidosryhmät vuoropuheluun. Sitten opitaan. Sitten pitäisi oppia ja sitten ne liitetään ne opit laajempaan kehityskulkuihin. Kuvat on otettu, niin on aika sanoa. Kiitos. Kiitos.